Mä testasin viikon kasvisruokahaastetta ja rehellisesti diggasin todella paljon. Hypätään saman tien vauhtiin. Nyt on lauantai aamu. Aamupalaksi mulla on puuroa, jossa on banaania, mustikoita, pekaanipähkinöitä, maapähkinävoita ja kookosiutaleita. Tää on täysin basic aamupala, mikä tulee tehty useita kertoa viikossa, mutta noi päälliset vaan vaihtuu. Nyt on aika herkkupainotteinen. Mut kyllä mä äsken joudun hetken miettimään, maapähkinä voi, sopiiko se nyt? Mut tottakai. Tää video on tehty kaupallisessa yhteistyössä Fiksuruuan kanssa, joka on lisännyt omaa valikoimansa paljon kasvis- ja vegaaniruokavalion sopivia tuotteita. Mä aion tämän videon aikana kertoa, mitä kaikki nämä eri termit tarkoittaa, mutta tällä hetkellä mä en tiedä sata varmasti, mutta mä aion oppia lisää viikon aikana. Mä en ole vielä käynyt kaupassa tätä haastetta varten ja mä käyn kohta hakemaan fiksuruokatilauksen, mutta mä ajattelin yrittää selvitä tän ensimmäisen päivän niillä ainesosilla, mitä mulla on jo täällä kaapeissa. Tässä on yksi huolestuttava juttu, se on se, että 80% about mun aterioista sisältää jotain lihaa proteiinin lähteenä. Täällä on viime viikon jämiä, lihapullia, kanafile ja pihviä. Mun pitää nää viedä mun pikkubroidille, koska Ellakaan ei oo täällä syömässä, enkä mä voi syödä näitä. Mitäköhän mä nyt taikoisin? Löytyy papuja, kikherneitä, chilitomaattimurskaa, näistä tulee jotain. Kasvissyöjille suositellaan sovellettua lautasmallia, missä lautanen on jaettu kolmeen osaan. Yksi kolmasosa on jotain kasviproteiinin lähdettä, mulla on nyt tomaattista papupataa, yksi kolmasosa on tuoreita tai kypsennettyjä kasviksia, mulla on parsakaalia, kesäkurpitsaa ja minitomaatteja, ja viimeinen kolmasosa on jotain energialisäkettä, esim. Pastaa, riisiä, ohraa, juureksia tai kvinoa. Mun mielestä tää on hyvin kelvollisen näköinen annos, papupata pitää muistaa maustaa kunnolla, ja katsotaan, että pitääkö tää mut kylläsenä. Hyvä tulisuus. Välipalaksi appelsiinia, mandariinia, maapähkinävoita ja vähän manteleita. Päivän lisäksi mä ajattelin hyödyntää papupataa ja tehdä siitä tortiloita. Mä lisään sinne vaan kuornia, joka on mun lemppari kasviproteiinin lähde. Tästä me ollaan about joka toinen viikko tehty esim. Pestopastaa. Mun mielestä se on hyvää. Tää on nyt ovovegetarisk. Eli tää sisältää kananmunaa, ja jos vegaani ei käytä mitään eläinperäisiä tuotteita, niin ovo on latinaa, tarkoittaa kananmunaa, ovovegetaristi voi syödä kananmunia. Jos on lakto-ovo, voi syödä myös maitotuotteita, jos on pesko-lakto-ovo, niin voi syödä myös kalaa ja äyriäisiä. Ei voita kanatortilaa, mutta jotenkin tää kuorni aina osaa yllättää, miten hyvää se on. Se on neutraalin hyvää, ei mitään intin tofu-kastikkeita, niistä mä en tykännyt ollenkaan, tää on hyvää. Mä käyn vielä päivän päätteeksi yhdessä kemuissa, samalla tarkistan, onko siellä mitään mulle soveltuvaa syötävää. Eilisissä kemuissa oli otettu kasvissyöjät huomioon, tarjolla oli jopa vegaanista olutta. Mä en tiennyt, että sellaista on edes olemassa, mutta esimerkiksi alkoholin kirkastamiseen käytetään ilmeisesti eläinperäisiä tuotteita ja vegaanioluissa näin ei ole. Nyt mä oon menossa kauppaan ostaa soijajugua. Mä oon ollut kova maitorahkan syöjä, mutta Ella opetti mut syömään soijajugua ja se on kyllä erittäin hyvää. Kannattaa maistaa, jos et on näin tehnyt. Mä harvoin ostan valmis ruokia, mutta nyt siellä oli kaksi pakettia kasvisruokaa korttelitoiveen, joten mä ajattelin, että mä testaan ne tämän viikon aikana. Aamupalaksi siis muhkee herkullinen soijajuguannos, päälle vähän itse tehtyä granolaa, mustikoit, muutama manteli. Mulla on tänään siis pelipäivä, mä oon pelannut ura-aikaa yli 1000 peliä, mä en koskaan valmistautunut niihin syömään kasvisruokaa. Näin mä uskallan sanoa. Melkein aina kanapastaa, mutta mä googlasin äsken urheilijoita, jotka on kasvissyöjiä, ja niitä on aivan tajuttomasti. Yksi niistä on Lewis Hamilton, ja jos hän on voittanut mestaruuksia kasvisruuan avulla, niin mä uskon, että ehkä tää ateria siivittää mut voittoa. Mulla on siis riisiä, kasviksia, tomaatteja, sit mulla on näitä boltsi, kaurasiemen pyörköitä, joissa on 8,2 grammaa proteiinia, joten ihan laadukas annos, maistetaan. Kiva koostumus, tää on siemeniä sisällä, chilisyys tulee hyvin. Musta tuntuu, että mä oon hehkuttanut nyt jotenkin jokaista kasvisruokaa. Ehkä mun pitää kokeilla vielä paljon enemmän, että sieltä löytyy myös niitä sit inokkeja. Tai sit kasvisruoka vaan hyvä. Peli ohi, ja nyt kun mä jälkikäteen mietin, niin ehkä mulla oli vähän kevyempi olo kuin normaalisti. Se ei kuitenkaan auttanut voittoa, hävittiin 2-1, jota mä luulen, että jatkossa mennään kanapastalla. Nyt mä katson, mitä tuoli jääkaapissa on, ja toivon, että täällä olisi jotain kasvisruokaa. Mä vietän illan täällä. Jääkaapissa oli munakoiso. Mä ajattelin, että mä teen munakoiso lasagnee. Ei ollut lasagnelevy, mutta oli kannelonei. Mä ajattelin, että mä yritän näistä yhdistää jonkun aterian.
Siis toi kanneloonien täyttäminen vaatii kyllä kärsivällisyyttä, mutta toivottavasti se on sen arvosta. Nyt se on uunissa puoli tuntia ja sit maistetaan. Siinä se nyt on elämäni ensimmäinen itse tehty kasviskannelooni. Siis oikein hyvää. Lasagne ja kannelloonit on varmaan yhdet herkullisimmista ruuista. Tässä nyt puuttuu se jauhelia, mut hyvät maut. Mut pitäis vaan selvittää, miten tähän nyt vielä saa sen proteiini. Pakastimesta löytyy itse tehtyä jäätelöä, ilmeisesti tänne on ostettu jäätelökone ja sitten on tällainen jäätelötötterö. Tänään mä elän kuten Albert Einstein ja siitä tulee täysin erillinen video, mutta elämässä loppupuolella hän söi pelkästään kasvisruokaa, joten aamiaiseksi mulla on munakokkelia ja paistettuja sieniä. Näyttää hyvältä. Ja tää annos sopii taas lakto-ovo-vegetaristille. Mä luin just yhden WWF:n ruokavaliosuosituksen, joka takaisi koko maapallolle riittävästi terveellistä ravintoa ja hillitsisi ilmastonmuutosta. Ja siinä luki, että kananmunia saa syödä maksimissaan 6 kuukaudessa plus nämä muut pointit. Ja mun tavoite on nyt, että tämän viikon aikana mä syön maksimissaan 6 kananmunaa. Se on jo alku. Lounaaksi Einstein sai usein linssikeittoa, joten mä tein erittäin yksinkertainen resepti. Vähän vettä, tomaattimurskaa, kookosmaitoa, punaisia linssejä ja mustapippuria ja suolaa. Ja kylkeä mati, kauraleipää, ehkä otan toisenkin, koska tää ei nyt niin täyttävältä annokselta kuitenkaan tunnu. Linssikeitto ei pitänyt nälkää kovin hyvin, mutta nyt mä tulin Sämille syömään. Täällä on tarjolla pastaa, tomaattikastiketta, kesäkurpitsaa ja tofua. Tofu on aina ollut koulussa sellainen niin ja näin ruoka. Se vaatii varmaan totuttelua. Nyt mä pääsen myös vihdoin hakemaan mun fiksuruokatilauksen ja hauskaa on se, että mä pyysin, että Ella tilaa mulle kasvisruokia 30, eli mä en itse tiedä mitä siellä on. Fiksuruoka on siis ruoan nettikauppa, joka myy muun muassa eri valmistajien poisto- ja jäännöseriä, eli tuotteet, jotka on vaarassa tulla hävitetyiksi. Eli fiksuruoka vähentää Suomen ruokahävikki ja sen lisäksi ne tuotteet on suhteellisen edullisia. En saanutkaan vielä pakettia, koska Ella tilasi ja mulla ei vaan sähköinen valtakirja, vaikka pitää olla printattu, joten nyt mä menen printtaa sen ja haen huomenna uudestaan. Tää ei enää kuulu Einsteinin rutiineihin, mutta jota palaks vähän soijajugu ja granolaa. No. Sellainen saapu sieltä. Pakettien unboxaus on kyllä aina yhtä kivaa, varsinkin kun ei tiedä mitä täällä on. Siemenkräkkereit, linssikakkui, pähkinöit, gluteeniton pastaa. Mikä tämä on? Tämä on siis mun pään kokone. Mitäkään sä oikein ajattelet, että me tehdään tästä? Voi papuja. Mä luulen, että mä teen aamupalaksi smoothieit, johon mä käytän kauramaitoa. Aamupala, smoothie, muutama juustolinssikakku ja chilihummusta. Oli just lounastapaaminen ja söin meseä, joka on tämmönen Lähi-idän tapas. Eli siinä samalla lautasella monta pienempää annosta. Se on yllättävän täyttävä, mutta varmaan johtuu tosta leivän määrästä. Ja musta tuntuu, että tällä viikolla on kyllä tullut syötyä normaalia enemmän hiilareita, koska just on ollut pastaa, leipää, mitä tavallisesti mulla on aika vähän ruokavaliossa. Kasvisruokavalio on herättänyt mulle paljon kysymyksiä, joten mä päätin kysyä ravitsemustieteilijöitä Essi ja Hennaa vastaamaan mun kysymyksiin. Essi ja Henna on Aivosumun blogi ja podcast, jos puhutaan kaikesta ravintoon liittyvästä. Seuraava kysymys, mitä pitää huomioida, kun ryhtyy kasvissyöjäksi? Tässähän vaikuttaa juuri myös se, että miten itse määrittelee tämän kasvissyönnin. Tosiaan, jos jo noudattaa vegaaniruokavaliota, niin silloin pitää ravintolisänä ottaa B12-vitamiinia. Ja samoin suositellaan myös D-vitamiinia ja jodia. Ja joissain tilanteissa voi tarvita myös rauta tai kalsium lisää. Sitten seuraavaksi käydään läpi, mitä haittoja ja hyötyjä kasvisruokavaliossa on. Aloitetaan positiivisella, eli aika monelle suomalaiselle siitä on hyötyä, jos ruokavalioon tulee lisää kasviksia. Ja samoin monet suomalaiset syö liikaa prosessoitua ja punaista lihaa. Kasvisten runsas käyttö on yhdistetty tutkimuksissa parempaan terveyteen, eli kasvisten käyttö muun muassa suojaa tai on yhteydessä pienempään sydän- ja verisuonitautien ja joidenkin syöpien ja lihavuuden ja tyypin 2 diabeteksen riskiin. No sitten jos mietitään huonoja puolia, niin aina jos ruokavaliosta rajoittaa pois jotain tiettyjä ruoka-aineryhmiä kokonaan, niin on se riski, että tiettyjen ravintoaineiden saanti hankaloituu. Kasvisruokavalio ei välttämättä sovi kaikille, koska se voi aiheuttaa vatsavaivoja. Jotkut voi kokea ainakin vegaaniruokavalion aika rajoittavana ja ehdottomana ruokavaliona.
ja se voi vaikuttaa esimerkiksi sosiaalisiin tilanteisiin, että jos joutuu kieltäytymään mummon korvapuusteista tai rahaamaan aina omat eväät mukaan, kun ei voi tietää, että onko välttämättä saatavilla vegaaniruokaa. Teille tuli paljon kysymyksiä IG:n puolella, kiitos niistä. Tässä ei ollut kaikki, vaan mä tein IG:n puolelle pidemmän versio, jossa on enemmän kysymyksiä, enemmän erittäin hyviä vastauksia, joten käykää katsomassa ihmeessä se. Välipalaksi on nyt valmisruokaa pakistanilaista pasandaa. Tuoksuu hyvältä, mutta saa nähdä maistuuko hyvältä. Vähän tulee sellainen intti-viba tästä hajusta. Herneproteiinijauhe, muistan sen intistä. Se ei silloin ollut hyvää. Tässä on hyvät mausteet, mutta katsotaan mitä vatsa tykkää tästä. Kaikista intin kasvississimuonista mun vatsa ei pitänyt, eikä pitänyt monen mukaan. Paketti on tyhjä ja mun vatsassa alkoi myllää. Toivottavasti ei mitään pahempaa. Sen huomassa treeneissä, että toi edellinen ruoka ei ollut täyttävä, vaan nyt on tosi nälkä treenien jälkeen. Ja mä lämmitän vähän noit kanneloneja. Aamupalaksi puuroa ensimmäistä kertaa tein kauramaitoon, sit vähän mandariinia, peanut butteria ja vähän soijajuggea kylkeen. Lounaaksi mä söin pestosalaatti, jossa oli kesäkurpitsasta tehty suikaleita, jotka oli vähän niinku pastan olosi, mikä oli tosi hyvää, mutta salaatti ei ollut kovin täyttävä, joten nyt on kova nälkä. Mä syön alkupalaksi linssikeittoa, sitten boltseja tomaattikastikkeessa, riisiä ja sokeriherneitä. Kun tekee tällaisen ruokahaasteen, tekisi aina mieli tehdä uusia ruokia ja kokeilla videoaikaa mahdollisimman montaa asiaa, mutta nyt kun mä syön yksin, niin jääkaapissa on kaikki vanhoja ruokia, mitkä pitää vaan syödä pois ennen kuin ne menee vanhaksi. Treeni tohi, on aika nälkä ja tuli mieleen, että pitäisikö mennä mäkkäriin ihan vaan sen takia, että testaisi ensimmäistä kertaa kasvishampparia, joten mä tilasin nyt 2 kasvishampparia ja maistan niitä. No niin, anna mun vegaanihamppari. Kasvis. Oi joi, kato mitä mulla on. Crispy! No, sano jotain. No mä en tiedä, mitä mun pitäis sanoa. Vähän omituista, kun ei maistu normaalilta. Mutta mä mietin, onko tää niinku hyvää, pahaa vai neutraalia. Saanko mun maistaa? Ei ihan pahaa. Ei ihan hyvääkään. Aika lyhyesti se kaadu. Aamupala, Ella tuli mökiltä kotiin, toi vähän mansikoit ja mustikoit, joten tänään puuroa, mansikoit, mustikoit ja vähän siirappia päälle. Päivällä me lähdettiin bussilla mökille, matkalla ostettiin piknikistä patongit. Mä nappasin avokadohärkispatongin, joka oli yllättävän hyvä. Sit kun saavuttiin mökille, niin suunnitelmat meni aika lailla uusiksi. Mentiin suoraan mummun valmiiseen ruokapöytään, siellä oli tarjolla kalaa ja lihaa. Ja oikeastaan sen suuremmin ajattelematta mä söin molempia. Ja se oli mun ensimmäinen liharuoka nyt 6 päivään. Ja tässä tuleekin ehkä tämän videon tärkein pointti, että todella usein me ollaan tosi ehdottomia ruokavalioiden kanssa, tosi mustavalkoisia sen kanssa, miten me eletään. Että mä oon joko kasvissyöjä tai mä oon lihansyöjä. Vaikka todellisuudessa mun kaltaisille lihansyöjille jo se, että vähentää sen lihan määrän vähän päivässä ja viikossa, tekee hyvää sekä itsellemme että maapallolle. Ja tää on se, mihin mä tuun pyrkii jatkossa. Vähentää niitä liharuokia, ottaa vähän enemmän kasvisruokia ja vähän testailee, kuuntelee omaa kroppaa, mikä on mulle hyväksi. Nyt tänään on haasteen vikapäivä. En oo tehnyt itse mitään ruokia, syönyt mummun ruokia, syönyt kalaa, syönyt silliä, syönyt lihaa. Ja se on oikeastaan ihan ok mulle. Tää on ollut tosi hyvä kokeilu, tosi hyvä viikko. Ehkä isoin huomio on se, että mulla ei kertaakaan ollut ruokakoomaa, mikä mulla usein tulee, jos mä syön varsinkin isoja annoksia. Mä oon syönyt nyt isoja hiilaripitoisia annoksia, mutta mun energiatasot on mun mielestä ollut tosi hyvät, tosi tasaiset, eikä ole tullut mitään ruokakoomaa tai sen suurempaa verensokerin heilahtelua. Hei, kiitos, että katsoit videon. Muistakaa käydä katsoa myös Fiksu ruoan valikoimat. Me ollaan oikeastaan Ellankaan lähes Norjaan ensi viikolla, suunniteltu nyt sitä reissua ja tilattiin Fiksu ruoasta lisää kuivamuonaa, tonnikalaa, nuudeleita, riisikakkuja, protskupatukoita, koska Norjassa se ruoan hinta on aika kallista. Se siitä, me nähdään seuraavassa videossa. Moro! Tarvittais toinen tällainen. Kapi. Topi. Topi.